Tervehdys ja tervetuloa tämän viikon Riekiksen eduskuntavaalitentti spesiaaliin. Tällä kertaa ei ole ketään vierasta, koska en saanut sopiin aikatauluja kenenkään kanssa yhteen, että oltaisiin päästy kuvaan tälle viikollekin eduskuntavaalitentti. Mutta tällä kertaa sitten mä vastailen teidän katsojien lähettämiin kysymyksiin, joita mulle on tullut jonkun verran. Ensimmäisenä kysymyksenä tässä videolla on se, että millä perusteella mä valkkaan nämä ihmiset, jotka näihin meikäläisen eduskuntavaalitentteihin on päässyt. No tietysti se syy on ensisijaisesti se, että kuka niihin suostuu tulee. Että mä pähkäilin silloin muutama viikko sitten, että tämmöisiä voitaisiin ruveta tekemään. Kysyin sitten Heikki Luodolta ja Sami Kymäläiseltä, että olisiko heillä kiinnostusta lähteä tekemään tällaiset eduskuntavaalitentit mun kanssa. No, he molemmat vastasivat, että totta kai. Ja tosi hienoa, että vastasivat näin, ja siitä se sitten lähti, että ruvettiin tekemään. Heikki Luodon eduskuntavaalitentin voit käydä kattoon tuolta. Ja sitten Sami Kymäläisen eduskuntavaalitentin voit käydä kattoon tuolta. Ja niistä kahdesta tentistä se lähti se homma liikkeelle. Näiden kahden tentin jälkeen sitten pikkuhiljaa siinä rupesi heräilemään mielenkiintoa, ja Keski-Suomessakin herättiin siihen, että hei, tommosia ehkä kannattaisi tehdä. Ja sitten kolmanteen tenttiin mulle tarttukin mun mielestä tosi iso vonkale, kun vieraaksi tuli itse Teuvo Hakkarainen Viitasaarelta. Ja Teuvon videohan on nyt käyty katsomassa jo 1000 kertaa. Säkin voit käydä kattoon sen tuolta. Ja sen Teuvon videon jälkeen itse asiassa aika paljon tuli lisää kiinnostusta näihin meikäläisen eduskuntavaalitentteihin ja ymmärrettävästi. Teuvolla on kuitenkin sen verran näkyvyyttä ja tunnettavuutta, ja jos Teuvo koki itselleen hyväksen, että Teuvo tulee mun kanssa Riekiksen eduskuntavaalitenttiin, niin väittäisin, että aika monen ehdokkaan, jolla ei ole kauheasti näkyvyyttä vielä missään, niin kannattaa myöskin tulla Riekiksen eduskuntavaalitenttiin, jos se vaan mahdollista on. Koska aina kaikki näkyvyys on hyvästä, ja Teuvokin sen todella hienosti ymmärsi. Teuvon jälkeen mulla oli vuorossa sitten Kaisa Karedevin tentti, ja sen sä voit käydä kattoon tuolta. Ja Kaisan kanssa tentti meni kanssa tosi hienosti, Kaisan kanssa saatiin tosi hyvä tentti. Kaisan tentti ei ole sinänsä kerännyt lähellekään niin paljon katsojia kuin Teuvon tentti, mutta sitten taas Kaisan kanssa tehty video Jämsän raiskauksesta on kerännyt todella hyvin katsojia. 1500 katsojaa YouTubessa kyseisellä videolla, ja koko ajan tulee ihan tehokkaasti lisää, joka on todella mahtava suoritus niin kuin meikäläisen kanavalla. Ja sen raiskauksesta kertovan videon sä voit käydä kattoon tuolta. Mun mielestä tämä kyseinen raiskauksesta kertova video on muutenkin todella hyvin onnistunut. Siihen saatiin tosi hyvä tunnelma, todella hyvät kuvat, se asiasisältö on tosi hyvä. Se on siinä niin kuin fiilis kaikkinensa siinä videossa on tosi hyvä liittyen siihen törkeeseen raiskaukseen, joka Jämsässäkin tapahtui. Että saadaan semmoinen tunne, että se on oikeasti todella törkeä ja raukkamainen ja kauhea teko. Niin kuin se tietysti olikin. Ja on edelleen. Ja mä oon siitä videosta oikeasti ylpeä. Se on ehkä meikäläisen videosta niin kuin leikkaukselta ja editoinnin osalta niin parhaiten onnistunut. Seuraavana Riekiksen eduskuntavaalitenttiin istui sitten Saku Kaistinen, joka oli mulle entuudestaan täysin tuntematon ehdokas, kuten oli Kaisa Karedevkin. Ja Saku Kaistisen tentin sä voit käydä kattoon tuolta. Ja Sakun kanssa juteltiin, siitä tuli aika pitkä video, noin 1,5 tuntia, mutta mun mielestä se video on kans ihan hyvä siinä mielessä, siinä hyvin saa kiinni siitä, mitä Saku ajattelee monistakin asioista, mitä asioita Saku lähti sajaan eduskunnassa, ja sitä myöten se on mun mielestä ihan onnistunut tentti sekin, vaikka sekään ei ole kerännyt lähellekään niin paljon katsojia kuin mitä Teuvo Hakkaraisen taikka Kaisa Karedevin tentit. Seuraavaksi Riekiksen eduskuntavaalitenttiin sitten istahti Kauko Tuupainen, jonka videon sä voit käydä katsomaan tuolta. Kauko Tuupainenhan on ollut kerran aikaisemminkin jo kansanedustajana, ja oli sinänsä tosi hienoa, että Kaukokin halusi tulla meikäläisen eduskuntavaalitenttiin, etenkin kun täytyy muistaa, että Kauko itse ei juurikaan paljon ressaile niin sanotusti YouTubesta, ei ole kirjautunut ylipäätään Facebookiin, että Kaukolle sinänsä tämä somemarkkinointi ei ole sinänsä niin kuin millään tavalla iso juttu. Kauko ei markkinoi itsensä suoranaisesti somessa, että Kaukon markkinointi perustuu enemmänkin keskisuomalaiseen ja yleiseen tunnettavuuteen Jyväskylän seudulla, jota Kauko on tehnyt 40 vuotta saadakseen sitä tunnettavuutta.
ja hyvin on onnistunut, koska on kuitenkin kerran päässyt jo Arkadianmäelle. Ja nyt hakee toista kertaa. Ja kaukoa ei, vaikka ehkä siltä luulitte, niin pudonnut 2015 eduskunnasta, vaan Kauko jättäytyi pois koko vaaleista. Eli nyt Kaukolla olisi paikka uusia paikkansa ilman mitään väliputoamista. Multa on nyt sitten kysytty näihin mun eduskuntavaalitentteihin liittyen, että kumpaa mä äänestäisin Pirkanmaalla, Heikki Luotoa vai Sami Kymäläistä. Mä en omalla tavallaan tähänkään kysymykseen kauheasti haluaisi ottaa kantaa, koska kyseessä on kumminkin molemmat todella hyviä ehdokkaita, kummankaan kohdalla ääni ei missään tapauksessa mene hukkaan. Mutta koska sitä nyt kysyttiin, niin mä vastaan, eli kyllä mun ääni menisi Pirkanmaalla Heikki Luodolle edelleen. Mä oon äänestänyt Heikki Luotoa kaksissa edellisissä eduskuntavaaleissa ja äänestäisin nyt tälläkin kertaa. Mutta suosittelen kuitenkin kaikille, että katsotte ne Riekiksen eduskuntavaalitentit ja teette omat johtopäätökset niistä tenteistä ja äänestätte niistä kahdesta mahtavasta ehdokkaasta sitä teille paremmin sopivaa. Multa on kysytty sitten samaa kysymystä myös Keski-Suomesta, että kuka näistä ehdokkaista, joita mä oon haastatellut, niin olisi Keski-Suomesta paras. No ensinnäkään mä en pysty sanomaan näistä neljästä ehdokkaasta ehdotonta ykköstä Keski-Suomesta. Enkä mä pysty sanomaan muutenkaan koko Keski-Suomen alueelta, että kuka näistä mahtavista perussuomalaisista ehdokkaista olisi mun mielestä kaikkein paras. Siihen mun tarvii saada aika paljon lisää faktaa ja sen takia mä toivon, että ne tulee näihin meikäläisen eduskuntavaltioiden, että mä pystyisin haastattelemaan heitä vähän siihen ja miettiin sitä, että miksi mä äänestäisin juuri häntä. Koska äänestyspäätös on ainakin mulle henkilökohtaisesti tosi iso päätös, että mä harkitsen kyllä tarkkaan sen, että ketä mä äänestän. Mutta mulle ei tosiaan ole kyllä Keski-Suomesta vielä semmoista niinku selkeää ykkösehdokasta. Sitten mennään näihin eduskuntavaaleihin ja näihin eduskuntavaalivideoihin muutenkin, vaikka sitä jo vähän sivuttiinkin siinä Kaisan kohdalla sitä Kaisan kanssa tätä videoa, mutta sen lisäksi mä oon tehnyt näille sekä Jounille että Heikille tällaisia animaatioita. Jounin animaatio, ykkösen sä voit käydä kattoon tuolta, ja sehän kertoi Jounin tästä Jämsän sisäisestä kierroksesta. Ja sen mä tein Jounille, koska mä yksinkertaisesti vaan halusin kokeilla tällaista toimintaa, että osaanko mä tehdä tämmöisen, onnistunko mä, minkälaista tulee, naurattaako se ihmisiä. Ja mun mielestä se meni ihan hyvin, mä sain hyvää palautetta, että se oli hauska ja erilainen ja näin päin pois. Mun mielestä se onnistui hyvin. Sitten mä tein Jounille sen kakkosen, joka löytyy tuolta. Siinähän oli mukana myös sitten Kauko, Harri, Teuvo, kun ne matkusteli sitten tarjoilleen ihmisille kahvia. Ja mun mielestä sekin onnistui ihan hyvin, siitäkin tuli hyvää palautetta, että se oli hauska ja huvittava. Mutta sit mä omasta mielestäni onnistuin todella paljon paremmin, joka mun mielestä räjäytti pankin. Ja näin, no ei sekään saanut Facebookissa kuin vähän toista tuhatta katsojaa, mutta kuitenkin mun mielestä on tosi hyvä video. Eli tää Heikin Tampereen vaalikiertueen mainos, jonka sä voit käydä kans katsoon tuolta. Elikkä siinä kokeiltiin sitä animaatioa kanssa ja sinne upotettiin sitten vähän Heikin sanomaa, Heikin puhetta sekaan ja vähän semmoista pientä kritiikkiä Tampereen ratikkaa kohtaan, jota Heikki vastusti. Ja se video tosiaan niin onnistui mun mielestä tosi hyvin. Tuossa on tullut tehtyä Sami Kymäläiselle se yksi video liittyen siihen Samin valtuustoaloitteeseen, joka alkoi niin sanoilla, että tytöt on tyttöjä ja pojat on poikia. Eli tämä Samin muihin sukupuoliin ja niiden tuputtamiseen lapsille ja nuorille liittyvään aloitteeseen. Semmoinen tukemisvideo, briefausvideo. Ehkä se vähän myöhästyi, sen tekemiseen meni ehkä vähän liian kauan aikaa. Se ei lähtenyt sellainen sukseen, niin kuin taas se aloite lähti tosi hyvään sukseeseen. Mutta senkin videon sä voit katsoa tuolta. Mun mielestä sekin video onnistui kyllä tosi hyvin ja se oli mukava tehdä. Oli hauska toimia semmoisena pelkkänä niin kuin kuvaajana ja äänittäjänä ja leikkaajana, että mä en ollut itse esiintymässä ollenkaan. Sekin oli yllättävän hauskaa ja mun mielestä oli mukava tehdä sitäkin. Ei ollenkaan typerämpää hommaa. Mutta sitten se kysymys, että miksi mä nyt oon tehnyt näitä, niin mun mielestä nämä on hauskoja. Ja mä toimin omasta mielestäni etenkin näissä eduskuntavaalitenttivideoissa niin semmoisena niin toimittajana, että kun multa on kysytty sitäkin, että onko mä, niin kuin, teekö mä niitä vaan perussuomalaisille. No en tee, kyllä. Mä voin tehdä semmoisen vaikka Liike Nytille, kokoomukselle,
SDP:lle, ihan kenelle vaan, joka haluaa tulla. Ja tarjoan sille ehdokkaalle tämän oman 150 tilaajan näkyvyyteni YouTubessa, jos hän niin haluaa. Ei se niin kuin mua haittaa. Toki, jos tulee Riekiksen eduskuntavaalitenttiin, niin maahanmuuttokysymyksiin on aivan pakko vastata. Taikka, no, voitan se jättää vastaamattakin, mutta vähän tyhmän kuvan se susta jättää. Eli todennäköisesti ei perussuomalainen ehdokas ei halua tulla tällaiseen tenttiin. Just sen takia täällä kysytään myöskin maahanmuutosta, ja joka ei tietysti kovin monelle muulle puolueelle käy, koska muille puolueille maahanmuutto on niin vaikea aihe, koska he haluaa väkisin vaan tuhota Suomen tällä maahanmuutolla. Mutta tämmöisiä kysymyksiä mulla on esitetty näihin videoihin liittyen, mitä mä oon nyt tehnyt näiden eduskuntavaalien alla. Ja tässä on nyt toivottavasti saan tehdä vielä muutaman muunkin video, vähän vaalitapahtumista tehdään videoja. Muutama eduskuntavaalitentti vielä. Ehkä tehdään animaatiokin, en tiedä. Katsotaan nyt. Niissä on yllättävän paljon duunia niissäkin. Ja jos jotain muuta on, taikka joku ehdokas haluaa, että hänelle tehtäisiin joku video, niin saa ottaa yhteyttä. Mä voin katsoa sitten, pystytäänkö toteuttaa ja näin. Mutta tää oli tämmönen spesiaali tälle kertaa. Toivottavasti tää oli kiinnostava. Ja kanavan saa tilata tosta alta. Ei muuta kuin tilausnappia sieltä, niin saadaan kohta 200 tilaajaa täyteen ja näin päin pois. Ei muuta kuin se on moro. The mission is over, Commander. Let's get out of these wet things.